Motonetissä käytiin tuhlaamassa heti lahjakorttia. Jäi vielä 15 senttiä. Mutta se siirtyy niin kuin sinne Motonet-tilille. Sitten tuli tosiaan ostettua siellä nyt sitten tuossa noin Nissanin täytyy kesärenkaat ostaa. Mä en vielä tiedä, onko ne kitkat vai mitä ne on, mutta vanteet täytyy joka tapauksessa maalata taas. Ja 5 purkkia vannehopeeta. Ja sitten tämä, mitä mä kävin jo tuossa jokunen viikko sitten kysymässä, mutta ei ollut hyllyssä, vaikka saldo näytti yhtä kappaletta. Ja tämä ei ehkä kiinnosta kovinkaan monia, mutta ne, joita kiinnostaa, niin varmaan uteliaana haluaa nähdä, miten tämä toimii. Eli tämä on Ryobin akkukäyttöinen kolovi. Nyt tosiaan oli sitä siellä ja katsotaan sitten. Miten toimii? Sen tinaa ja varakärki. Vai onkohan se? Onko se varakärki vai onko se erilainen kärki? Se on tämä, mikä tässä on tämmöinen teräväkärkinen, niin tämä on tämmöinen talttapäinen sitten täällä. Että pistetään siihen sitten. Tämä on ihan tämä pieni nakku. Ja virtapainike on tuossa, mutta tuossa on ajan, tuossa on niinku kuva. Elikkä vajaa minuutti, niin pitäisi olla 480 asteinen. Akku on täys. Pistetään lämpenemään. Elikkä tuosta rupes vilkuttaa. Siinä onkin sitten, kun se vilkuttaa, niin se on lämpenemässä ja ilmeisesti sitten, kun se palaa koko ajan, se on valmis. Nyt ei tule aikaa otettua, mutta eiköhän toi suurin piirtein osaa
arvioida. Eipä noi mikään kolvit lämpene sekunnissa, paitsi pikakolvi. Semmonenkin. Nyt se ilmeisesti on jo, palaa koko ajan. Katsotaanpas. Sulaako? Tina. Sulaahan se. Joo. Niin kuin huomaatte, niin ei tämä on tavallaan johdoton, mutta ei ole johdoton. Et kun olisi semmoinen, että olisi tässä, mutta sehän, eihän tämä nyt akkuhomma toimi sitten ihan niin sillä tavalla, että ei tässä voi näin iso akkua laittaa. Niin on vähän niin kuin kuitenkin tavallaan johtoriippuvainen. Mutta ei tarvi sitten siihen kohteeseen vielä. Se voi olla missä vaan. Noin. Ihan. Tässä vielä vilikkuu. Ahaa. Niin joo, siinä on tota. Vaikka mä sammutin sen, nyt se jäi vilikkumaan. Eli se ainakin ton mukaan niin varoittaa siitä, että se on vielä kuuma. Semmonen. Taas pieni helpotus hommiin.